Masi, mä kuvaan sua tähän elokuvaan. Siihen meidän seuraavaan aukkileffaan. Jos ei tuu sun yksikköön, niin älä hirveästi viitti herää. Kun tehdään dokumenttia muuta. Tehdään dokumenttia. Hymyile tohon kameraan. Tää on mun tuleva rääkkäri. Mitä asiaa sulla on kersantille? Kunnioitan herra kersanttia, menneistä ja tulevista palveluksista. Ja toivon, että meikäläistä ei hirveästi muita enempää raiskattaisi. Toivotko pääseväsi Masin tasolle siellä? Toivon totta kai. Totta kai. Siis tavoitteena on vähintään aukki. Kuka on kerronut, että ohjausella 80 tarran tonne noin? Masi, mitä? Hyi! Masi, mitä sulla on sanottavaa? Että tervetuloa helvettiin. Kiitos. Sitä, hei, ihan rehellisesti sitä mä toivonkin. Ja eikö se mitä mä vaadin joka ikiseltä alokkaan? No. Amari joka vitu ikiseltä alokkaan tätä kuntoa. Kiitos. Oikein. Hei, tossa on tavoitetta. Hei, ihan oikeesti. Tervetuloa kersantin. Ylikersantti! Kersantti! Ylikersantti! Ylikersantti! Ja huomenna luutnantti! Vittu se on. Mikä te ootte arvotanne? Jos teikäläisen Mitäpä sanot lihaksista, että mikä arvo? Kyllä mä lähtisin kenraalin arvoa sanoa nollalihaksilla jo. Ei! Mutta mikä teidän paruutusarvo on? Kenraali on lähetetty hevon vittuun. Vittu, mä oon nykyään kapteeni! Mä en näillä lihaksilla, näillä komennetaan tällaista niinku alkosta. Näin. Oikein, täytyy olla oikeesti uskottavuutta siihen hommaan. Kenraalit on sellaisia, että ne istuu siellä tällä. Kyllä. Näin tehdään. Mä pidän Kersantit sanoo, että näin tehdään ja niin myös tehdään. Meillä oli Satakunnan lennosta Vänrikki. Ei mikään Satakunnan lennosta ihan peristen reiästä. Mä pidän teille semmosen kurin, ettei toimi. Hyvä! Kiitos! Mä revin teiltä Mä toivon, että sä revit multa perseen ja Mä toivon, että sä tuut mun yksikköön, niin mä revin sulta pää! Kiitos! Koska mä toivon, että nykypäivän armeijassa on sellainen kuri, mikä mä toivon. Saanko ylentää sua vielä luutnantiksi? Ei saatana. Vaikka ei Eikä sellainen vitun löysistö, mitä on. Tätä kapteenia ei kun kaavitsa löysistele! Mä en lähtis Tää kapteeni on koko tasavalla! Härskeä kapteeni! Se on oikein. Mä toivon, että armeijassa on kuri tätä.